Mä olen Linnea Seeder ja mun laji on taitoluistelu. Mun paras tarhakaveri houkutteli äitin ja mut luistelukouluun ja sit mä menin sinne ja eihän sen kauan mennyt, niin mä olin ihan koukussa ja sille tielle mä oon sit jäänyt. Siinä pääsee tekemään niin paljon erilaisia juttuja, tosi monipuolista ja kivaa. No mä oon aika tällainen positiivinen, mä hymyilen aika paljon ja silleen iloinen. Ja sit mä oon tosi realistinen ja pitkäjänteinen ja sit mä oon kyllä tunnollinen. Onnistuminen ja sitten rajojen rikkominen ja itsensä ylittäminen, mukavuusalueen ulkopuolella oleminen, niin kyllä motivoi. Elän nykyhetkessä, mutta pidä tulevaisuutta silmällä. Kuvaa aika hyvin ehkä mun ajattelutapaa. Aika paljon kyllä USA:ssa harjoitteluun, että siellä mä saan yksilöllistä valmennusta, mikä on tosi tehokasta. Pääsen ihan maailmanluokan koreografin kanssa tekemään yhteistyötä, niin se on kyllä ihan mieletön juttu. Mä oon niin tosi kiitollinen tästä mahdollisuudesta ja kyllä tää niin luo itsellekin enemmän uskoa ja intoa treenaamiseen ja kilpailemiseen. Että tie tähän pisteeseen ei ole ollut hirveän helppo, niin tää kyllä mahdollistaa sen tähän treenaamiseen ja luistelun panostamiseen ja sitten pitkäjänteisen työn. Suuri unelma on olympialaiset, että niistä mä oon kyllä haaveillut ihan pienestä pitäen. Tavoite on nauttia tästä matkasta sinne ja näistä vuosista. Pystyy kutsumaan itseänsä niin kuin olympiaurheilijaksi ja sitten tavallaan se, mitä on nähnyt, niin kyllähän se kokemus on varmasti ihan huikea. Että se on niinku sellainen, mitä ei saa mistään muualta.